Tämän päivän pääagendana on pyöräillä Kempeleestä Muhokselle lasten pyörällä. Siitä ruuat naama ja menoksi. Täällä ruvetaan olleen valmiina otetuksen puolesta ja eväitten puolesta. Ja lasit vielä tosta jotenkuten päähän, niin ollaan valmiina. Siinä tosiaan meikäläisen pirssi. Tämänpä vielä pikkusen siitä vilimiä, miltä se näyttää minun alla. Ja sinne jäävi kotiin taakse pyörä meikäläisen alla ja tuo matkaa se tästä voi alkaa. Ensimmäinen kilometri nyt takana pyöräilyä. Ensimmäiset huomiot. Jalat ei pääse liikkumaan kuin tuon verran. Eiköhän tämä tästä iloksi vielä muutu. Tajusin just, että mä pyöräilen koko matka vasta tuulee. Ensimmäisen pysähyksen aika. Voisiko sanoa, että Tyrnävä antaa parasta. Itse kaarakin on pysynyt ihan niinku ehjänä. Renkassa painetta ja ainut voittamisen asia on tämä penkki. Tää on aika kivikova. 6 kilsaa tultu ja kiliksiä. Tosiaan tuntuu, että tuo takapuoli hitsaa vähän kiinni. Nyt ollaan tässä haavassa ja niin otetaan eväät matkaa ja äpöstellään hetki ja lähdetään jatkamaan sitten matkaa. Upeat ruuat. Väliaikatsekkiä. Nyt on mennyt 18,5 kilsaa. Huomasin, että kumi on ihan tyhjä. Tästä ei ole niinku enää mihinkään. Eipä siinä auttanut muu kuin ottaa pyöräkanto ja lähteä etsimään, mistä saatais ilmaa. Siitä askelta toiseen eteen ja löydettiin tommonen punainen mökki. Sitten oltiinkin sen pihalla ja siellä oli vanha pappa mua Saako häiritä? No saahan sitä häiritä. Hei, mulla on tämmönen juttu, että äsken huomasin, niin mulla takarengas tyhjeni. Tähän minä näin ikkunasta, että jollakin on rengas. Kyllä. Se on tuttu homma. Kyllä, sitä sattuu. Mulla ei pumppua ole. Sattuskohan sulla olemaan minkäännäköistä pyörän pumppua tai muuta vastaavaa? No eihän sitä mitään tullut niinku arvata saattaa. Pappa otti omaan pyörän, pumppas kumeet täyteen, sääti penkit vielä valmiiksi ja meikäläinen pääsi jatkaa uudella pirssillä matkaa. Nyt on enää semmonen 8 kilsaa jäljellä. Voiton puolella ollaan. Tuntuu, että nyt kun saa tämän uuden pyörän, niin tää tekeminen on ihan eri luokkaa. Jalaka on kevyt ja ei tarvii juurikaan taukoilla. 30 kilsaa takana ja 3 kilsaa enää eessä. Matka taittuu aika nopeaa ja hyvä fiilis. Tämähän uuden pyörän ansiosta matka taittu ihan hetkessä. Sitten mä huomasinkin, että sitähän ollaan jo autogrillin pihalla ja matka on saatu päätökseen. Eikä siinä auttanut muuta kuin ottaa pikkuset voitonjuhlat siihen ja 1 auraburgerin naama. Kyllä se teki höpöä.